Go, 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 go. Oliks vastatuuli? On. Kyrään kas veti, niin näet plensiä tonkin suoraan. Ai ei huono. Ihan sama missä muualla on. Niin. GoPro, shoot down. Destroy yourself. Fuck yourself. Tämän päivän musiikit on huomattavasti paremmat kuin eilistä. Mä olin jossain kympin kohdalla, niin mä olin vielä miinussa. Nyt sen jälkeen. Nice throw! Nice! Niin pääsin, mut vitun kato! Pistät? Heitä rolleri tota kautta, mihin mun kiekko meni. Mäkeä ylös. No. Ojasta allikko. On se vähän parempi paikka. Makke jatkaa. No niin, eiköhän aleta myllymätä nää vai? Joo. Viidi! Ei tahu, että pysty heittämään. Vähän oikein. Sitten seuraava suoritus. Ehkä mä otan vähän hillitymään lähestymisen tommoista. Voisin kokeilla kyllä ähtöä. Ei jumala. MVP Volt. Muki. Deus Volt. Mainio! Melkein piittasit mut. Ei mennyt ihan mukin vielä. Aika korkean taisi heittää, että se meni mukin. Tuonne 10 metrin korkeuteen.
Aha, low butter. En tiedä mitä on takaa. Sitten on paska säkä. Tapa keskittyy heittelyyn. Autos. Se tulee se parhain avaus. Kyllä nyt on paikat kosteena vepillä. Pitäisikö jatkaa tuolla valkyyrillä? Ajattelin forella laittaa sen tonne kevyesti paikalle. Mut nykö muki jossain? Tiedä, missä kori on. Ei tiedä, mutta mä seuraan sitä. Oikea, se kääntyy varmaan tosta havia. Ei näkyy tästä. Missä? Mielestä, kato musta, on ihan oikeesti. Siellä näkyy jotain. Pieni voreneppi, kato S-nä sinne. Inglet sisään. Pirkko paikka. Se on se kevyt kosketus tällä kiekolla ja muki. Kevyt kosketus. Perkele! No niin, nyt tulee uusi pilvi. Ketä ei kaarista minua? Ei vissi. Voi voi sen. Alkoiko Stepsukka tilttaamaan? No, tuo tiimatko voisi olla vähän tuolla korkeampaa. Jaha, mitä monesta tulee tepi? Seitsemäs. Antti. Seitsemän. Vilppu. Kahdeksan. Kaikki kuva. Heitetään alaspäin. Aha. No niin, ryhmis. Kovemmat setit. Mä kuvaan, kun sä kuvaat. Mikä tää on? Valkeakoski Disc Golf Park starttaa. Eiks noit lähteny aamun kierros? Ai. Oli hento. Onko mitään?
Nyt on Afun ja Makken kanssa leikkimielinen kisa. Voittajalle molemmat heveet ostaa yhden oluen kaupasta. Makki sai 4 ekasta väylästä, Afu ja Tepi 3. Ei se sitten oo OP. Sen pitää sukea tossa. No se voi olla mahdollista. En mä kyllä nähnyt. Paljon tässä pituus? Ei oo OP:ta. Älkää tähdetty tonne hevovittuun tielle. Aika lähellä tuo koivu, se meni. Vielä parempi. 5 metriä. Tässä paskaa tän laukussa. Tää on märkää ruokkaa. Ei jää nyt kaikesta tiedä. Sinne se jokeri lensi. Sivuun. Älä pääse seuraava kierros. Oho! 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 Tepsukka siirtyy kärkeen vai? Oho! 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 Kärkeen, miten niin? Metriä. Näkyykö se kori hyvin siitä? Se on se, missä te puttailitte. Aa, niin olikin. Siellä on joku ipana. Siinä korin vieressä. Niin, tuolla. Onko se ykköstiillä? Näyttäisi olevan joo. Saatiin nauhalle. Tuliko sekin? Joo. Tulee sanoa Markuksen piaru tota... kokoelma. Niin. Montake. Kyllä niitä on tehty tarjolla vielä. Vaapu. Sehän oli mainio. Tuutata 2 kertaa ohi ja pistää pokikortti. Nölmä puhtu se äsken. Sitä on liikkeellä. Joo, ei tosta tepsukasta ei oo varaa kyllä tässä pelissä. Mä menen omaa reikkiin. Jaha. Sit maha kuplima. Mulla oli eilen edi, et tuolla Red Bulli antaa vaan siivet. Se on hyvä, jos me siivet tulee. Mitä toi? Niin, sit kun on tommonen 50 metrinen väylä, mä heitän 178 metriä, niin... Taikohan toi kyllä 9 metriä. Jos se lasketaan, kato tonne kulmaan ja jotenkin kiertää vielä sit vähän se, en tiiä. Aika lyhkäset näyttää. Tää onkin nyt lopettanut elämästä mun.
Voit jatko saa 21, niin se mulla jäis mökille. Joo, no mut voit sä sitä nyt pitää siinä vaikka. Menee ehkä helpommin, kun ei tarvitse. Ei tarvitse säätää. Ho! Tää on ihan siistinen valkea, koska niitä urkkaa tänne. Meidän urkkaa sen kyllä. Mutta on muuten hieno yksityiskohta. Mä en oo ennen kiinnittänyt huomioon. Härkä. Tosa. En mä tiedä, onko aina ollut. Pieni härkä. Hyvä. Keskelle väylää. Hienoa, Timo. Voi tippa viime. Nyt mä oon valmis. Kyllä. Rollaa vasemmalla. Tää on rikkoa se rannan. PD on jälleen hukassa. Keskellä tuommoista suota. Todennäköisesti. Eikö Suomessakin ole semmosia ilmattoja, mitkä niinku käy varpaankynsiä alle kiinni? Levittää niitä tauteja. Ne raottaa sitä kynttä ja sit sukeltaa sinne väliin. Tiedätkö sä, miltä se tuntuu, kun se kynsi repee irti siitä pihoa? No, ne uhrit on sanonut, että se ei tunnu kovin mukavalta. Se ei ainakaan niinku vahingosta tapahdu. Tai huomaamatta. Se on miljoonien vuosien aikana muovautunut se tunkeutumismekanismi. Teoria vaatii sitä, että miljoonia vuosia ihmiset on kävellyt niissä vesissä, missä ilmamadot repi niitä varmaankin ne irti. Löyty vai? No. Vää. Epämiellyttävän näköistä. Liejuu. Tää on jotain muualla. Tää on jotain muualla. Tää on jotain kameraa.
hyvä driveri. Vähän niinku T-Bergi. Partukos on vielä mahdollinen. Mikä väylä toi oli? Kutonen vai? Kutos väylältä tepsukka paartulos ja apu keräs tuplapukin, eli pääsin johtoon sen. Tästä varresta varmaan se hyöty, että tuu sitä krohinaa niin paljon mitään. Ei kata häirin heittoa. Ei varmaan kun meni noin hyvin. Kaunista timppa. Oliko peukku paikalla? Olen. Ei ollut vielä ihan hyvä se mun forea yritys. Sukeen tätä resistoria. Sote kertoo, kun... Nyt tulee lukua. Ei tuu hyvä ylällä. Tulee Tepille kaljaksia. En. Näistä ei toisin. Jaa, se meni läpi. Joo, ei osunut mihinkään. Ei osunut mihinkään. Jotain tärkeää meinas jäädä. Kaleks. Nyt on joku selkäranka murtunutkaan. Se meni eka väylä jälkeen. Toi vittu mulkkuantti kun heittelee mun kiakon päälle. Yeah.
pitää vaan peliä. Ei oo just ehkä paras harjoitella. Mitä sä harjoittelet? Tän sijaan näin. Se on sit sellainen asia, ettei ainakaan mulla. Kolme. Mitä? Kolme vai? Huijas. Laiko 1, Tepi 1, Afu 3, Makke 4, Antti 9, Timo 10, Vilppu 11. Ja molemmille tuli plus 1. Niko, tiukkaa oli. Tiukkaa. Kyllä. Hyvä. Niin. Hyvä kisa. Hyvä sontatiimi. Mitä olette parhaillaan? Molemmat tulee plus 1. Ilmeisesti tää... Sori Timo, mä en ehtinyt sanoa, että trust yourself. Niin. Näetkö sä mitä tapahtuu? Kenenkään? Itseäni aiemmin. Tuossa korissa jotain vikaa. Saatana! Kaikille menee hyvin. Olisiko pitänyt lämmitellä vähän putteja ennen kuin aloitetaan? Timppa ei oo heittänyt vielä. Minä vielä lähti NS Lappaa. Hei, eikö sä luota muuhun? Trust yourself! Come on, ei Niko sun luota, kun sun pitää luottaa. Come on. Tino. Tino. Joku sen Vittu! Oi, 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 oi. Hyvä yritys. Siinä. Oi, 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 oi. Loista suoritus. Hieno putti. Et, hei muuten, mä tein aika pahaa amatöörivirheä. En juonut yhtä kaljaa, niin kun aloitettiin. Mä voin ottaa tuolta repustitte, jos mun tekee mieli. Ehkä mun tarvis ekan kierroksen jälkeen. Eikö tää vähän lämmittelykierros muutenkin tää eka? Haistellaan vähän paikkaa ja... Haistakaa voittaa. Se niinku edestä vai sivusta kun tuulee? Tästä sivusta. Etuvasemmalta. Etuvasemmalta. Tää on kymmenen.
oli hyvä chillauspaikka. Jätkä vielä hyppisteli sitä merkkiä. Kyllä mä justiin kattoon. Hyvä, ettei heitty avauksia, sä oot vähän kovaa. Hyvä tuntuma tässä kyltissä. Tää oli väärä tii. Vituttaaks vaatiin? Täällä on koko laji vai? Niin. No, ja kanssa kilpailu. Jotkut pelaa niin, että ne ei laske edes mitään pisteitä. Vittu amatööri. Timo. Ahteri astuu johon jakoon valmis sun kiekkoon. Saat hyvän tuen siinä. Voiks Timo heittää ensin ja sit sä? Ei sikäli. Ehkä nyt tän kerran. Keppi sit siirty tosta noin 5 senttiä eteen. Timo näyttää miten se hoidetaan. Voidaan tehdä miten pidetään, että itselle pelataan. Itselle pelataan. Ellei oo kaljakisa. Rivalry of the Century. Ai Timo ja Antti vai? Teidän kärkikahinat on jotain turhaa paskettaa. Vää Timo. Hieno lähestyminen. En nyt sanois. Nokian Frisbee Golf Park. Aivan mahtava paikka. Vilpun lähestymisheitot ovat kehittyneet. Tässä Antti siellä rintees puuhaa. Antti, kun lapu tähän puuhun. Rolleri juoksee, juoksee. Tiellä. Sieltä on hyvä jatkaa. Nyt ollaan matkalla Championship-kisaan. Sä tilataksen kyydissä. Repusta kiekon, kun sä käppäilit eteenpäin. Joku tässä tilataksessa on tuleva mestari. Mutta se et ole sitä. Siellä on ex-mestari. Palataan asiaan myöhään. Trollollon. Onneks sulla tepi fiksuja kavereita? Championship-rata. Kuulet sitä nyt vaan kusettaa vähän pidempään. Siinä on niin se kaupunkselu hiljaa. Par kolmosia. Ei oo pahaa pituutta. Kyllä tää pitäis pärjätä putterillakin. Vai mitä Antti? Tätä kohdetta on rahoitettu Manner Suomen maaseudun kehittämisohjelman 2007-2013 Leader-toimintalinjasta. Mitä paskaa tää nyt? 34 metriä, 33 metriä. Se on pakko kerätä pelleilemä. Pirkot sitten siitä. Aloitetaan. Onks se nyt esittelyssä se kiekko? Tuu tää tänne puolelle. Aurinko tulee sieltä puolelta. Tässä se nyt on. Katsotaan, pysyykö täällä vai lähteekö kotiin? Tai jonnekin muualle. Uusi leima. Tää on 2016 kuitenkin nyt. Se on Est. 2015. Eks Est 2016 sit lähti? Joo. Siinä on vitonen. Ai on vai. Suuttaan tullut vähän. Sanoin, että me soitetaan hänelle joka tapauksessa ensin. Jos on jossain, niin sitten otetaan keskukseen. Sitten mä kysyin, että miten täällä päin on takseja siihen aikaan. Niin se oli, että no vähän siinä ja siinä. Että saatatte joutua odottaa vähän. Oli vähän liian korkeaa. Ja korkeaa. Tuli se läpi!
Perse! Niin, tuo on pikkulapsi. Kyllä se niin on, että koivu ja meresmä on ollut varmaan vähän päissään, kun on nyt viimeisiä väyliä tässä väsännyt. Mindmap ei väsäily pysty. Sen näköis pusikkoa ihojen läpi heitellään. Yksi väylä vielä ja sitten päätetään kiekot, millä pelataan. Championship. Nyt alkaa championship-kierros ja kaikki on valinneet yhden kiekon, millä pelataan koko kiekka. Esitellään ne. Ensimmäisenä Timo Vilppu. MD2C-line. Uskon ihme. Mikä kiekko? MD2C-line. Täytänä mestarivalinta. Sillä on hyvä. Se on yleiskiekko. On voiteta. Paras. Mako. Vähän samanen kuin MD. Yleiskiekko. Ei Starmoavin vakaan päällä vertaa millään tapaa. Asia kunnossa. Timppa. Champion Rock 3. Ostin tätä reissua varten. Mestarin valinta. Kestää vähän tuulta. Täällä tuulee nyt jonkun verran. Entäs Makke? Rock 3. Halvinta mahdollista muovia. Eli täällä on sama kiekko. Kyllä. Rock 3 ja Rock 3. On eri muovi. On eri muovi. Joltain Nybältä joskus saanut, en tiedä yhtään kiinnostanut. Näytän nyt se lappu vielä se. Niin, ja täällä on tämmönenkin. Ei ole kiinnostanut sitä ottaa. Se otin pois. Antti. 68 grammanen R3. Liian kevyt! 180 grammanen. Valkoinen. Tarpeeksi painava. Valkoinen tommonen joku kiekko, mikä lentää jonnekin. 180 grammanen 400 muovia ja oleva Prodigy F3 sisäajettu vuodesta 2017. Eli luottokiekko niin sanotusti. Ei petä. Mut missä se mestari on? Mihin se on kadonnut? Oho! Kerros vähän tästä kiekosta. Sparta, Prodiscus, Ultrium, muovia. Mestarin kiekko. Katsotaan onko vielä minulla. Käytät kerran vuodessa, hoidat championshipin ja kyllä. Otat talteesti. Ja näillä mennään. Lähdetään kattoo. Niin, ja mulla on toi Axiom Disc Soft Envy. Drive putteri, niin kuin Antti niitä sanoo. Lähetään kattoo. Mestari ottaa vähän dopingia vielä ja sit lähetään. Mikä oli mun järjestys 2007? 62 metriä. Par 3. Korjaan tuolla. Sinä vielä heittää. Kori lähelle. Jumala auttaa, se on siellä tolpaalla. Mestari ei jäätä! Lähetään saman tien vittuun täällä. Mestarit pois mun väyliltä vai? Niin. Lähetään helvettiin täällä, vittu vaan tynnällä. Pienes kaljapössikses, latasi silmät kiinni sinne päin. Se on kerännyt vuoden voimia se kiekko tuo säkissä ja nyt se unleashataan. Ei oo kympi sisällä. Vaikeet tulee. Seuraava. Next challenger. Challenger. Appears. Finish him. Se feidaa tonne toiseen. Eikä ole ketään haastamaan mestaria. Seuraava Rock 3. Olen todella tyytyväinen. Kenellä kaikilla on rokit? Noil veljeksillä. Makke ja Timppa. Eri muoveilla. Antti. Sinne Makke viereen. Vaka. Se meni avun kiekon päälle. MD2. Se heilahti se sun kiekko. No niin, heti vittu. Mikä tepin kiekko? Casual relief. Envy, heittoputteri. Ei tainnut tulla esittelyvideo. Pistin mä sen videon lyhyesti. Okay. Se oli maassa se kiekko, niin mä kuvasin. Vähän lyhyehkö. Mut kolmonen on ihan tehtävissä. Kyse on staminasta nytte. Niin, Tero, mä en tiedä heittää. Tällä. Minne sä meinaat heittää?
Kori alle. Tai kori. No niin, hei tuolta. Ei se minnekään lähe. Rehellisyyden nimissä koitin forella treeniheiton viimeksi, niin se jäi puoleen väliin, mut... Katsotaan. Pidä pohjasta tosta telinästä. Ei oo muuten punaista. Go90s-festariin, se oli mennyt konkkaan se puhuttu. Se on porukkaa tarpeeksi. Eikö siis noissa aina, no jo aina noi festarit tota semmoisia, että ne on hiukan tappi alko. Ok. Katsoa niitä. Ehkä 10 metrinä. Mikä tai vähän yli. Siis joo, mutta ei paljon. Todennäköisesti mestari saa tästä yhden kaulan muihin, ehkä kahdenkin, joihinkin pelaajiin. Mutta ei lähdetä nyt panikoimaan vielä. Häh? Rolleri heitit? Täh? 9 väylää aikaa myllyttää. Tää on kestävyyslaji nyt. Se on yhden... Tää on vasta eka väylä hei. Ja mä ehkä saan kiinni vielä. Oi. Ei vaan maisteri vittu, mä vähän kii! Pit recording. Heitä vaan. Ai. Ei men. Tero, miltä tuntuu kun mestaruushaaveet murskaa? Vittu. Ei yksi heitto vielä pahaa, ei yksi vielä pahaa. Tämä olikin toinen. Eiköhän tuossa ole tuon kolman keräiltä. Ei toi sun avaus ollut. Tämä. Niko pääsee yhden edellä. Myös Apu. Apu pääsee yhden edellä. Siellä on kaksi kaveria, jotka pitää saada kiinni. Oikeastaan mikä muu kuin se kiekko riistäisi Niko? Toi on kyllä aika kaukana toi Nikon kiekko vielä, se ei välttämättä mene sisään. Toi avaus. Se voi olla, että se jonkun rysyt jotenkin jumalauta, on se, se on sentti irti. Mulla on vastatuuli. Antti, heitä. Katso kauempaa. Mulla on sivutuuli. Heitä vaan. Se on vaikee. Kumpi heittää? Pok. Pok. MD-mies. Pistää sisään. Oiko kolmas? Kyllä. Katsotaan meneekö itsellä kolmas. Niko ja Afu yhden edellä ekan väylän jälkeen. Mestari avaa kakkosväylän. Tupla mandosäännöllä pelataan. Tää on kyllä pahaa putterilla. Siinä on paljon koivuja. Lähetkö hakee linjaa? Taita tommonen hyvä se koivu ennen. Ei, mentiin voi. Koppiseen koivu. Se on sen aika etulinjassa. Kolmonen mahdollinen, mut kakkosta ei tunnu kyllä. Nyt kuvataan. Championship kierros. Iljaa! Apu ajoo sipuli ihan kohta. Pian on kieli kireenä. Täysin mukin ykkösen. Mä luulen, että tästä tulee kyllä kyntämistä. Helposti voi tulla. Heitäks mä viimeisenä, mä voin kuvata. Mä siis kestän tuolta läpitte muuta kuin me, ketkä heitti tuolta Pfizeriin. Kuka heittää? Eli about tier kaikki. Kolme. Ja ekaan puuhun. No, siis noin mainitettu, että on ollut ekaan puuhun.
Alkaako promillet vaikuttamaan vai onko se championshipin se on se paine. Oi oi, meni Mandon oikeat puolet oikeesti, onneksi. Metsuroitiin kanssa. Kuvaaks makke mun vai pistäkö poikki? Pidä tosta vaan kiinni. Eikä haittaa vaikka menee tummaksi ruutu. Mulla on paljon kastikosta, tulee tyhjiä purkkeja. Tää meni pimeeks tää ruutu. Nyt tulee pitkä bileeni. Se olisi voinut mennä aika pitkään. Niin. Mä näin sen kyllä. Sen oksan. Meepä nyppä vittuun sitä edestä. Vittuut! Oi vittu, nyt on kiekko ihan kaljassa. No niin. Oli mahtavia avauksia kaikilta. No, itse asiassa tuottu aika hyvää heitä. Onnistumisen elämyksiä kaikille. Mä en oo vielä avannut. Voi. Aha, ai toikin jätkä oli mukaan tää. Kaljat kaatu kiekon päälle. Jaha, tää käytetään heti huijauksiin. Mä näin, että oli vaan tarkoituksenmukaista. Mielestäni tästä voisi heti antaa kyllä miinuksen. Ja pelata aikaa, että tuuli tyyntyy. Niin. Mä veikkaan, että meidän puheista ei kuulu mitään, kun tuuli puhaltaa noin nytkin. Noniin, heitäpä nyppä. Tämmäs mä hainkin. Se Nikon avaus oli ehkä yksi parhaimpia meidän porukas nyt sit kuitenkin. Tässä on kaikki melkein yhdessä rivissä. Pilpulle ei tuu kolmosta, sen mä voin luvata melkein. Makkela voi tulla kolmonen. Timpat ja Afu ei kolmasta. Päivällä jälkeen ei näytä hyvältä. Ah, tää kuva. Minuutin kuvannut jo. Asia kunnossa. Katsotaan sitten väylä kyltti tosta. 60 metriä sinne. Eks mä menen tonne, odotan. Siellä se näkyy jossain. Noniin. Vähän aurinko häikkii, mut ei se mitään. Voi olla pirkolla tai sit ei. Kolmonen varmaan kuitenkin. Tää on haasteellinen. Joo. Tärkeintä näistä championshipeissä on pitää pää kylmänä, vaikka tulis vähän takki välillä. Ja koittaa sit. Tero, mä en odottamaan innolla siinä videossa näitä pelusta. Kyllä se virhe tulee enemmän tai myöhemmin siellä ja sit... Ja sit isketään. Koitetaan pitää ne turhat pokit pois kuitenkin. Noin kolmosen paikka kyllä. No niin, Makke! Se on siellä mukin vieressä. Pokka.
Mun heitto ei tarvikaan kuvata varmaan. Heitto ei tarvi kuvata. Ei siinä varmaan mitään nähdä. Mitä? Totta kai sekin kuvataan. Ei nyt mitään paineita pois oteta tepsusaa. Onks se päällä? Jees. Haetaan part ulos ja isketään sit myöhemmin lailla GoPro. Kuka heittää? Niko. No, heitäksä? No mä heitän. Heitä vaan. Varauta. Ai, ai, ai. Ikävä takaisku. Toi oli kyllä ihan hyvä chanssi tuonne 6 metriä ja 7 metriä. Tää on tiukkaa peliä. Yksi heitto voi ratkaista koko pelin tässä. Tuolta kai on ihan varma kyllä, että vasta tulee. Niko peli sinne oikein ja Markus laittaa alarauta niin kuin aina. Champion. Niko todennäköisesti saa tästä kyllä sen. Katsotaan, ei ole varmaan ikinä mikään. Ei mikään spitti. Ei Uulin puolesta se on. Se on poki Nikolle. Kolmella meni. Nikol tuli tosiaan 4, niin yhden ero taitaa olla nyt. Tässähän on tämmönen kätevä puu. Vedämme heittojärjestyksessä. Mennään vaan. Hakke. Silppu. Tepi. Apu. Nyt on erittäin haastava väylä kyllä yhdellä kiekolla. Tässä on tiukka oikealla. Aivan mahtavaa. Tupla Mando on tiedossa tossa. Tässä ollaan jo. Ei välttämättä ole kiava. Ai ai. Voi pirskatti! Sen jälkeen oli Timo. Nyt on apu. Mä huomaan katsoa noita yläoksia tossa. Tero vinkkejä, että mitaria porella. Samalla kuin putteria. Mistä käy? Samalla kuin driveria. Se ei ihan pede. Mä käytän kahden sormen grippiä, mutta sitä ei varmaan kannata treenata, se ei muuten heitä. Niin... No ei näitä se tuvertti kyllä. Niin, no just. Miten en mä saa millään kääntymään tällä tonne asti. Pistä vähän hysse. Näin ei tarvitse tehdä. Mestari heittää. Tuli ylty. Se on Nikon hyvä asia. Se työntää sen putterin sinne oikeasti. Työntää ihan vittu.
Sehän suoristiko. Antti ja MD3. Mikä? MD3. Mikä? Antti ja MD3. Mikä? Antti ja M3. Mitä? M3. Tässä nyt löytyy, Antti lähestyy MD3:lla. Sain onneksi itse korjattua vähän tilannetta tuolla kakkosheitolla huonon ekan heiton jälkeen. Timppa vetää vähän dopingia, ties mitä tuo patukassa on. Proteiinipatukka. Protskupatukkaa ja kaljaa. Mestarin illallinen. Heitto vissiin. Ei mikään kovin helppo pirkkoyritys. Jos se osuu puuhun, niin siinä on pokiikin voi olla tiedos. Layuppi. Arvasin. En arvannut. Tuli täytenä yllätyksenä. Saatoin jopa järkeä. Kolmonen. Ja makkeleita on mennä putti sisään. Tupla thumbs up. Oliko se makke poki sulle vai? Ai ja. No hyvä! Pidetään peli jännittävänä. Väylä 5, 34 metriä mut ylämäkeen, Afun aloitus. Kakalle vai? Tuo korillähän. Tuulee. Mut jäi varmaan femmaa sisään kuitenkin, mut putata ikävä tolla. Voin kertoa vinkin, vasemmalle menee. Ystävällistä kertoa. Mulla oli se Antsas, silti meni vasemmalle. Pyörii takas alas. Pyörii läpättää. Mitäs sielläkin huljuu? Läpi kolmas. Haluaisi joku kuvata vai pistänkö kiinni? Mä voin kuvata. Vasemmalle menee. Uudelle. Töpi jälkeen Timo. Kyllä se viiden sisällä varmaan siellä on. Ei ole. Eikö? Ei. Kyllä mä luotan itteeni. Se on viiden sisällä. Sä oot seitsemättä, mä viiden. Sä oot ihan vittu samaa linjaa. Ai, makkosa! Vähän tuolla oikealla tuolla. Nice. Olisiko Bird? Hyvä Timo! Timo! Sain sen oluen heti birdien jälkeen, kyllä.
Maisteri! Aika hyvä reaction! Matken viereen, eli 7 metriä. Ja Teron viereen. Tero on siihen pari metriä lähempää vielä. Käydään kuvaamassa ollaan, ennen kuin nostetaan kiekko. Ei näy Tepin kiekkoa siinä kohtaa. Oi, oi, oi! Meni vähän ylikin vielä. Pari metriä sisään kuitenkin. Kyllä, kaikki Petra. Ei, me ollaan kaikki sankareita. Vilppukin on siinä Tepsukan kanssa 5 metrissä. Mennään katsoa. Tepia! Siinä on Makke ja Nikon kiekot 7. ja Tepi ja Mako 2. varmaan 5. Mennään kattoo. Ollaanko 3 sinne rivissä? Ei, toi on mun kiekko. No on se ehkä 5 metriä, se ehkä 7 silloin. Apulla on siellä kyllä nyt. Ei tää kauempana ole kuin 5 metriä kyllä. Ei oo kauempana. Eli te olette lähempänä. Ja mä olin 5 metrissä. Pistetään se tohon kannolle, että kuvaamaan mä voin heittää sitten. Voidaan katsoa mökissä video. Tepin mestaruuskierros myöhemmin. Vasemmalle tuulee siis, vinkki. Dead center. Textbook pass, my friend. Congratulations. Tepi unelma on vain. Täytyy muistaa, että Tepi on pari metriä lähempänä. Ai. Huijausta. Ai. Oliks Makke Niko tasoissa äsken? Oli Apu, mä, Niko ja kaikki tasoissa. Eli Makke olis nyt niinku champion kaikki. Ei! Kyllä! Makke, kaikki oli tasoissa, että nyt sit lähetään kaikki tasoissa. Onks jollain tyhjiä pulloja? Pullo. Pistäkääs tänne niitä. Voitaan pää pikkuhiljaa. 5 väylää takana, Makke taitaa olla johdossa. Niko ja Apu ja muut perässä. Ja Apu on tasoissa. Ja Apu on tasoissa, insight-tietoa. Salaisesti toivon, että Makke pokittaa seuraava itsessään Pirkon. Ja pääsen taas kärkikahinoihin. Tämä meni tossa treeneissä ihan hyvin tää seuraava väylä. Katsotaan miten käy. Apu heittää ylivakaa, ei kun Makolla. Joo. Siltä näyttää. Ihan hyvä linja. Se oli holari! Holari! Ja nauhalle! Voi tulla tiukka kisa nyt. Apu pisti Makon sisään avauksesta. Tää on tämmönen lastenväylä. Makken Rock 3 tohon viereen. Tää on siinä nostolla.
Timppa heitti rokkolmosen tonne oikealle pusikkoon. Ei oo tulos pirkkoon. Antti M3:lla. Tommonen vajaa 6 metrinen putti Antille tiedossa. Ihan jees. Nyt Niko vielä. Ei mennä sisään, Jori! Kilisteli vähän. Ei oo sisällä. Ei ollu edes lähellä toi Niko heitto. Turha tommosia edes kattoo. Mä oon sen lähelläkään. Mitä mä oon seuraavaksi? 5% akkuu. Toivottavasti mä saan tsemppiä sitten paketti. Ei saada kyllä millään. Ei tässä ku 2 päivää. Ei se niitä millään siihen. Tää konjakki on. Niin, no sen arvonen se olis. Ei jumala. Se kyllä meni tielle ja puskaan. Apun toka heitto vai? Sisällä. Kaksi väylää jäljellä ja... Kahden johto. Nyt on kyllä vaikeeta kaikilla. Aina voi tapahtua. Tuolla ei voinut kuvata heittoja tällaista. Aina voi tapahtua. Sitä ei ikinä tiedä, mitä tapahtuu vai mitä on. Aina tietää, mitä tapahtuu. Tää on niin skriptattua paskaa. Tämmöstä satanan tosi TV-kusetusta. Kaikki tietää, mitä tapahtuu. Mulla on muuten 1% akkua. Mitä sitä tää porukaa? 1% Käynnisti uudestaan. Ei. Se on 3,5. Ei ku, mitä siinä on? 3. Asiantuntijamme Mauno Seppä, onko nyt aihetta paniikkiin? Nyt on aihetta paniikkiin. Kiitos Mauno. En mä nyt mitään sanonut. Kiekko on menossa jonnekin Hunfotille, mikä heittää sen jonnekin maskuun ja vesikuoppaan upoksi. Eli hollari väylä. Tehemmäs heitoskin mitään hommaa. Hollari väylä. Eläks se siellä? Niin mun voima siitä midarjakin sinne. Ei häiritse. Ei häiritse. Pohdi väylä. Mä veikkaan Tafu ottaa tästä 6. Joo, se olisi kyllä hyvä. Mä veikkaan, että mä päädyin tuolle puskan kesken. Pidetään peli jännänä, ota Tafu 6. Pidä peli jännänä. Väylä vasemman puolen. 3 todennäköisesti. Kolmonen varmaan. Kaikki 4. Timo tuli 4. Ja Antil 4. Tuli molemmille 4. No kuulellaan. Yeah. And the final verdict is... Champion -5 tuloksella. Afu! Toisena -1 tuloksella Makke. Kolmantena +1 tuloksella Naiko. +3 Tepi. +4 Timo. +5 Antti. +6 Vilppu. Entä juhlallinen kiekon luovutus? Niin, mennään tänne taulu eteen niin kuin perinteinen on ollut. Okei, okay, mulla on 1% tosiaan akku, että voi ehkä loppu yhtäkkiä. Katsotaan, keritäänkö me tonne sakki taulun luo.
Paska reissu.